Moikka ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Täällä puhuu Pauliina Kauneuskurvasi YouTube-kanavalta ja tänään mä näytän teille, että kuinka tehdään superhelpot ja hauskat pääsiäiskynnet. Ja mä aloitan tän kynsitutoriaalin ihan sillä, että mä lakkaan mun kaikki 50 eri värisiksi. Ja muuten ei ole väliä, mutta yhden kynnen pitäisi olla keltainen, koska siihen me tehdään pääsiäistipu. Ja mä valitsin ton nimettömän että siihen tehdään tämä pääsiäistipu ja tosiaan siitä lakkaan sen keltaiseksi. Ja mä valitsin muutenkin tämmöiset pastelisävyt, mitkä mun mielestä hyvin kuvaa pääsiäistä. Sitten mä otan valkoisen kynsilakan ja muotoilen siihen tuollaisen vähän niin kuin rikkoutuneen munan. Eli tosiaan tuollaista valkoista, vähän niin kuin kolmiomaista kuviota tein. Että se oli super tehdä. Sitten mä teen tämmöiset kaksi mustaa pistettä tällaisella nail art dotting toolilla ja ne on ton tipun silmät ja sitten oranssilla lakalla mä piirrän tommosen pienen kolmion, mikä on sitten stipun nokka. Ja tosiaan tämän mä toistan sitten molemmille puolille, tää on helppo tehdä ihan vasemmallakin kädellä, kun tää design on niin simppeli. Ja tässä on tosiaan meidän simppelit ja söpöt pääsiäiskynnet. Kiitos tosi paljon kattelusta, muistakaa tilata meidän kanava. Moi moi!